kaikille Megalän Place. Ja tänään me oltiin hommissa iskän kakan kanssa ja sit käytiin syödä ja iskä meni ruokalevoille. Joten me päätettiin tehdä sille pikkuinen pränkki. No niin, eli nyt me keksittiin, me eka pistetään iskän saapas täyteen paskaa. Sitten meillä on 2 muuta isoa pränkkiä vielä. Niin, me keksittiin papan kanssa semmonen juttu, että tossa on elmukelmu ja tossa on tommonen juttu. Me pistetään niiden väliin rautakanki ja iskä juoksee niihin sit kun se juoksee mun perässä. Nyt mä keksin, tässä on tää vanha rautakanki. Ja mä lyön sitä jalkoihin tällä. Nyt on pränkki valmis. Pappa on ylhäällä kanssa ja mennään herättää iskä. Iskä! Noniin, nyt se tulee. Jumakauta, voi jukulauta saakeli. Kauta! Kauta, jätkä, mitä sä menit tekemään? Kuule iskä! Lehti mua saaraan. Kato ylös! Kauta!